ja liian pitkälle. Kukaan ei ole enää kotonaan turvassa. Ei vaikka vakuuttaisi autonsa, talonsa, televisionsa, tietokoneensa, vaimonsa ja koiransa. Kukaan ei ole enää turvassa. Me haluamme turvata teidät maailman kaikilta vapautusarmeijoilta, jotka ajelehtivät päämärättä ja nälkäisinä vuodilta vuodille. Me haluamme pelastaa teidät kiinalaisilta, jotka lentävät nauraminen lohikäärmeiden poikki taivaan kannen, kuin kytevät radioaktiiviset komeetat. Me haluamme pelastaa teidät palestiinalaisilta, jotka makavat kuin käärmeet Siinain hiekassa, hiekanjuvia pureskellen. Me haluamme pelastaa teidät meksikolaisilta sisseiltä, jotka peijoten nostattamilla hiekkamyrskyllään peruuttavat aika-ajoin kaikki aika-ajot. Pelastaa teidät arabeilta, jotka eivät juo viskiä ja kaljaa, joiden kuivilta huulilta ei irtoa ainuttakaan rehellistä tahua. Me haluamme pelastaa teidät afrikkalaisilta, jotka jatsilla, kansalla ja huudulla istuttavat sinun pahan kateellisen sielun, joka ahmivan hengen. Me haluamme pelastaa teidät persialaisilta, jotka vainoharhaisesti hautovat Allaan mustaa kultaa, ikään kuin maata voisi omistaa. Meillä on tarjota teille kevyitä aseita ja raskaita aseita. Meillä on tarjota teille sarjatulta ja salavasotaa. Meillä on tarjota teille liekinheittimiä ja savua sylkeviä soihtuja. Meillä on tarjota teille kaikki, mihin teillä on varaa. 30 miehen ja laskuvarjon jääkäriyksikkö on tilattavissa syntymäpäiville, häihin sekä pienimuotoisiin levottomuuksiin hintaan 300 000 euroa tunti. Panssarivaunuprikaatin ajamme paikalle 3 päivässä vähintään 2 viikkoa vaativiin tapahtumiin. M1 ja 2 vaunuissa on 4 hengen miehistä, se on 20 millin tykki, savuheittimet, ilmastointi, lämmitys ja MTV. F-15 Eagle hävittäjälaivojen toimitamme 1,5 tunnin varoitusajalla minne tahansa maailmassa. Kone nousee 30 kilometrin korkeuteen alle 4 minuutissa. Sen rinnalla teidän antiikkinen Hornet on uppolokki. Entä kone, jota voi kieputtaa, joka nousee pystysuoraan ylös, joka osaa niijata ja pokata? Harrier AV-8 on pääskysen ja sudenkone on ristyyty. Belgiassa lentäjät käyvät perjantaisille virttailemassa Brysselin latinalaisille huorille näillä koneilla. Onnen omia lentonäytöksiin, rantajuhliin ja rockfestivaaleille. Mikäli haluatte käytännössä näkymättömän koneen, on meillä tämäkin tarjolla. Rynnäkkökone F-117A näkyy tutkassa yhtä suurena kuin sorsa. Se sopii erityisen hyvin tiheään asutettujen kohteiden pommitukseen. Asiakkaan tarpeiden mukaan räätälöidyt ohjusiskut ja pommitukset. B2 Spirit pommittaja maksaa teille 1,250,000 euroa lähtö, ja se kykenee lentämään minne tahansa Venäjän aroilla. Spiritiin voimme lastata 18 000 tavallista tai ydinpommia. Koneella on praktiikkaa Kosovosta ja Irakista, mutta asiakkaan oletetaan itse vakuuttavan kaluston. Vuokramme myös ohjuksia. Suoraan tiskiltä meillä on saatavana Tomahawk, joka lentää 1600 kilometriä saanterä tyyppisesti maanpintaa seuraten. Mikäli tarvitaan todella pitkän matkan lentoa, niin meidän Trident D5-ohjuksemme yltää yli
sodissa yli puolet tuhreista oli siviilejä.